Eikö mistä se vaan tuonne päin? Siihen just. Noin tuohon. Noin. Hei. Siinä jos, se laudasuunnitelma niin, on. Jos mä osaan tätä tehdä, ei tää nyt ihan hirveen vaikeet voi olla. Hei, ei muuta kuin kannattaa kokeilla vaan. Rohkeasti mennä sinne internettiin ja kokeilla. Tää on ihan hauskaa puhua. Tai itse asiassa ihan hauskaa puhua. Niin, ja nyt sitten voit kokeilla, että jos ajattelet, että ne haluatkin ne vaikka vastakkain. Niin...